Moikka, mä oon Elsa ja mä lähdin ysiluokalla mukaan vuosiyrittäjän ohjelmaan. Ja se on ollut ehdottomasti mun elämäni yksi parhaista päätöksistä. Mä perustin silloin lämpöä ny, joka valmisti saunatyynyjä ja kynttilöitä kierrätysmateriaaleista. Toi vuosi opetti mulle ihan hirveästi uutta, esimerkiksi työelämän taitoja sekä talouselämän taitoja. Mä käytän näitä silloin oppimieni kykyjä yhä edelleen ihan mun arkipäivässä elämässä. Ja ne on ollut aika hyvä valttikortti myös työnhaussa. Lisäksi tänä vuoden aikana mä sain ihan hirveästi uusia ystäviä. Ja hei, mikä olisi siistimpää kuin ylläpitää itse omaa yritystä vuoden ajan? Mun mielestä kaikista parasta tässä koko vuosiyrittäjän ohjelmassa on se tekemällä oppiminen. Että perustamalla oma yrityksen sä pystyt oppimaan niitä asioita, mitä oikeatkin yrittäjät tekee. Ja vuoden aikana mä myös opin paljon itsestäni ja löysin omat vahvuuteni. Ja jos vuodesta oikeasti haluaa ottaa kaiken irti, niin mikä tahansa on mahdollista. Ja pääsee tapaamaan uusia ihmisiä, samankaltaisia ihmisiä kuin sä, verkostoitumaan. Että se on ihan itsestä kiinni, että kuinka pitkällä haluta viiä ja kuinka paljon oppii. Vuosiyrittäjänä ohjelma on antanut mulle ihan valtavasti. Et mä saan tässä paljon vaihtelua tähän omien oppiaineiden opettamisen lisäksi. Eli se on antanut mulle laajat verkostot, mä pääsen toteuttamaan itseäni, mä opin koko ajan itse jotain uutta. Ja sitten se, että on aivan mahtava kulkea näiden nuorten mukana. Mähän opin tuntea heitä tosi hyvin verrattuna johonkin yhteen kurssiin ja opetettavaan aineeseen. Niin tässä me oikeasti tehdään paljon yhdessä hommia ja mä opin tuntemaan heitä. Eli ihan yksi paras osa työssä on tämä.